Terve! Nyt on uusi kone, joten en ole ihan varma, että tuleeko nytten mimmosta kuvaa ynnä muuta, mutta Eihän vittua mun piti sanoa. Niin, mä en saanut tossa nyt säädettyä Frapsissa silleen, että mä olisin saanut tästä mun headsetistä äänen kuuluun. Joten hiiren klikkaukset kuuluu. Älkää ihmetelkö. Teräs hakkaa vähän puuta. Aivan. Niin joo, mulla on nyt tää sama teksturepakki kuin tuolla Spes247, eli Spax Purecraft kertaa 128. Sen takia, että tää on, nämä ikkunat näyttää helvetisti paremmilta ynnä muuta. Mutta tää on samanlainen vähän testivideo, että millaista niin kuin kuvaa saa otettua ja vähän niin kuin laatutestiä samalla. Mä aloin siis pelaa myös muita pelejä ja tarkoitus olisi, että mä viikonloppuna varmaan striimaisin. Ehkäpä mä sain tossa lahjoituksena yhden pelin lisää, mistä tulee sitten pelivideoon. Malta täällä tulee mistä tulee sitten pelivideo kyllä aikanaan. Mutta tää nyt on vaan Minecraft-testi. Olet mä senkin. Minecraft-testi, että miten tää jaksaa. Mulla on tossa video lataantumassa samalla. Niin tää ei kyllä lakaa, en ainakaan huomaa, että lakaisi yhtään. Kun vertaa edelliseen koneeseen, ihan niin nuiva se, että. Ja kun kattoo FPS, niin toikin on jo 90 FPS enemmän, mitä mulla normaalisti on. Mietin, että me voitais tehdä laajennus tänne. Niin joo, ja varmaan huomatta mä oon saanut mun äänen takaisin. Kurkku alkaa olemaan kondiksessa. Pikku hiljaa. Tehdään flint and steel tosta ne vittu valmiiksi. Menikö noinpä? Eikö toisinpäin? Noin. Laajennus. Jos mä laittaisin... Tästä jostain rappuset tonne. Se on sen, mä pistän ne tästä. Joo. Mä taas tekee niitä rappusia. Mikäköhän osa tää muuten on jo tätä hardcorea, kun itse on ihan pihalla, että monen sekojaksossa mennä. Elikkä tohon. Tehdään nyt näin, niin sieltä tulee vähän paremman näköinen. Ainoa vaan, että nyt tuo ikkuna jää pimentoon, mutta ei se mitään meinaa. Tuohon ja... Tuohon ja noin. Sitten vielä nää helvettiin tästä. Näin. Sitten aletaan tänne tekemään sitä... Aha. Sinä et mä siihen.
Jos ette katso sitä infovideoa, niin tämä on HP Envy H8 tämä kone. Hintaa oli 1 000. Persisuti. Ja no. Ja sillä lailla. Ihan näppärältä koneelta vaikuttaa. En ole vielä löytänyt mitään ongelmia. Mä kokeilin eilen vähän striimiohjelmaa. Ja hyvin tuntui pyörivän. Tehäs tuohon ikkuna 2, 3. Leveä on ihan hyvä. Joo. Kokeilin eilen vähän striimiä. Hyvin rullas, joo. Ja sillä lailla. Aha, lisää puuta. Oho, ei laiteta obsidiaania kuitenkaan sinne. On mulla tossa paneeli. Noita mä tarvin. Hiekkaa ei. Noin. Tämä voisin itse asiassa tukkia. Se nyt on ihan sama kuin... Mä pistän tämän muutenkin tälleen umpeen. No. Voisi mulla tuoda, että se on. Noin. Sitten lyödään lasia tänne. Tuohon tulee ton seinän kokoinen ikkuna. Tähän voisi kans tulla jonkun näköinen. Mä en kauaa tätä pelaa kuitenkaan. Kun tää on tosiaan vaan kyrpää jyrää. Tää on tosiaan vaan se testivideo, että miten tää jaksaa pyöritellä, kun tossa on lataus samalla. Oho! Eikö se, ei se tullut kuin yhden päälle? Noin. Noin. 2. Käy hakee nyt hiekkaa. Ei ole lapiokassa. No tää. Hue. Tuossa on lapi. Taas tulee yö. Mut tosiaan, mä ajattelin ehkä jo huomenna, eli huomenna on perjantai. Ajattelin varmaan jo striimailla. Näillä näkymin pelailtas Minecraftia. Varmaan Garry's modia. Ja. Sitten sitä yhtä, minkä mä saan lahjoituksena. Sitä mä en kerro vielä, että mikä se on, se jääköön yllätykseksi. Mä meinasin kuvata siitä jo video, mutta ei mä pidän teitä jännityksessä. Mut tosiaan, ja niille kanssa ne tiedoksi, jotka ei vielä tiedä, niin tälle kanavalle alkaa tuleen siis kaiken näköistä pelivideoa. Tässä, koska nyt mulla on vähän vitusti tehokkaampi kone. Eiks mulla ollut puuta täällä? No, eipä tietenkään. Käydään sitten hakemassa. Nyt on vähän vitusti tehokkaampi kone, niin voi kuvailla sitten vähän paremmin erinäköisiä pelejä. Jossain vaiheessa tulee sitten Ace of Spadesia. Sitä Garry's modia, joo.
Ja aina voi ehdottaa, totta kai. Mutta ihan tiedoksi, mä en ala pelaan päfää kodia. Mitään noita räiskintäpelejä. Koska mä en vaan tykkää niistä ihan suoraan sanottuna. Ja muutenkin tubassa on sitä meillä aika paljon. No joo, on Minecraftiakin ihan helvetisti, mutta... Mutta kuitenkin. Tehdään tää laajennus nyt tässä valmiiksi. Aivan. Tehdään tää laajennus jo valmiiksi ja sit lopetellaan. Ettei tuu liian rankka arkeen paluu. Tai arkeen. Meille videoille onhan tässä jo vissiin parikymmentä minuuttia kuvattukin. Mut joo, siis tosiaan ehdotelkaa vaan pelejä, mistä haluaisitte nähdä videoa. Mulle on tullut, tai te ehdottelitte jo johonkin vähän kaiken näköistä. Siellä oli GTA-ta, justiin pääfää tollasta, mutta en mä niitä ala kuvaileen. Johan mulla taitaa olla, oh fuck, taitaa olla vähän asetuksissa heikkää. Vittu, loppuu puut kesken. Asetuksessa vähän häikkää. Jos mä näen oikein, niin tää on pätkässyt tän kuvauksen muutamaan otteeseen tai aloittanut uuden. Tämähän on vaan testi. Vii, perse. No, mätkitään tää enää riittää ihan hyvin. Tämä on vain testi tosiaan. Just sopivasti tulee yökin, näemme. Äkkiä sisällä. Tortsitte taas tätä nytten. Tänne saavuttiin. Ja se on siinä. Mut joo. Tää oli vaan semmonen infovideo, että olen tullut. Tai jatkan taas videoiden tekoa. 4. Tehän 5. Noin. Jatkan taas tosiaan videoiden tekoa. Ja niitä ehdotuksia otan vastaan. Tähän on hyvä lopettaa. Komia auringonlasku. Se on moro!